Tonight I want to talk about the second coming of Jesus. Tänä iltana haluan puhua Kristuksen toisesta tulemuksesta. And we're going to look at 2 chapters in Matthew's Gospel. Ja tulemme tarkastelemaan 2 lukua Matteuksen evankeliumista. I'm going to ask Petri to read Matthew chapter 24. Pyydän Petriä nyt lukemaan Matteuksen 24. luvun. And if you have your Bible, you can follow it. Ja jos teillä on raamatut mukana, niin voitte myös seurata sieltä. By the way, before we begin, I'd like to say this. Muuten, ennen kuin aloitamme, niin haluaisin sanoa tämän. I couldn't do anything in Finland without Petri. No niin, tämä... Right, you thank him. Kiitos. Now after that, you like to read. 24. luku, Matteuksen evankeliumi. Ja Jeesus lähti ulos pyhäköstä ja meni pois. Ja hänen opetuslapsensa tulivat hänen tykönsä näyttämään hänelle pyhäkön rakennuksia. Niin hän vastasi ja sanoi heille, ettekö näe näitä kaikkia? Totisesti minä sanon teille, tähän ei ole jäävä kiveä kiven päälle, maahan jaottamatta. Ja kun hän istui öljymäellä, tulivat opetuslapset erikseen hänen tykönsä ja sanoivat, sano meille, milloin se tapahtuu ja mikä on sinun tulemuksesi ja maailman lopun merkki? Silloin Jeesus vastasi ja sanoi heille, katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen Kristus, ja he eksyttävät monta. Ja te saatte kuulla sotien melskettä ja sanomia sodista. Katsokaa, ette te peljästy, sillä näin täytyy tapahtua, mutta tämä ei ole vielä loppu. Sillä kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan, ja nälänhätä ja maanjäristyksiä tulee monin paikoin. Mutta kaikki tämä on synnytystuskien alkua. Silloin teidät annetaan vaivaan ja teitä tapetaan, ja te joudutte kaikkien kansojen vihattaviksi minun nimeni tähden. Ja silloin monet lankeavat pois, ja he antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toistaan. Ja montaa väärää profeettaa nousee, ja he eksyttävät monta. Ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Ja tämä valtakunnan evankeliumi pitää saarnattaman kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille, ja sitten tulee loppu. Kun te siis näette hävityksen kauhistuksen, josta on puhuttu profeetta Danielin kautta, seisovan pyhässä paikassa, joka tämän lukee, se tarkatkoon. Silloin ne, jotka Juudeassa ovat, paetkoot vuorille. Joka on katolla, älköön astuko alas noutamaan, mitä hänellä huoneessaan on. Ja joka on pellolla, älköön palatko takaisin noutamaan vaippaansa. Voi raskaita ja imettäväisiä niinä päivinä. Mutta rukoilkaa, ettei teidän pakonne tapahtuisi talvella eikä sapattina. Sillä silloin on oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta asti, hamaan tähän asti, eikä milloinkaan tule. Ja ellei niitä päiviä olisi lyhennetty, ei mikään liha pelastuisi, mutta valittujen tähden ne päivät lyhennetään. Jos silloin joku sanoo teille, katso, täällä on Kristus, tai tuolla, niin älkää uskoko. Sillä vääriä Kristuksia ja vääriä profeettoja nousee, ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä, niin että eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. Katso, minä olen sen teille edeltä sanonut. Sen tähden, jos teille sanotaan, katso, hän on erämaassa, niin älkää menkö sinne. Tai katso, hän on kammiossa, niin älkää uskoko. Sillä niin kuin salama leimahtaa idästä ja näkyy hamaan länteen, niin on oleva ihmisen pojan tulemus. Missä raato on, sinne kotket kokoontuvat. Mutta kohta näiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee, eikä kuu anna valoansa, ja tähdet putoavat taivaalta ja taivaitten voimat järkkyvät. Ja silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla, ja silloin kaikki maan sukukunnat parkuvat. Ja he näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja hän lähettää enkelinsä suuren pasuunan pauhatessa. Ja he kokoavat hänen valittuunsa 4 ilmalta, taivasten ääristä, hamaan toisiin ääriin. Mutta oppikaa viikunapuusta vertaus. Kun sen oksa on jo tuore ja lehdet puhkeavat, niin te tiedätte, että kesä on lähellä. Samoin te myös, kun näette tämän kaiken, tietäkää, että se on lähellä, oven edessä. Totisesti minä sanon teille, tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki nämä tapahtuvat. Taivas ja maa katoavat,
mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Mutta siitä päivästä ja hetkestä ei tiedä kukaan, eivät taivasten enkelit eikä myöskään poika, vaan Isä yksin. Sillä niin kuin oli Nooan päivinä, niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Sillä niin kuin ihmiset olivat niinä päivinä ennen vedenpaisumusta, söivät ja joivat, naivat ja naittivat, aina siihen päivään asti, jona Nooa meni arkkiin, eivätkä tienneet ennen kuin vedenpaisumus tuli ja vei heidät kaikki, niin on myös ihmisen pojan tulemus oleva. Silloin on 2 miestä pellolla, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. 2 naista on jauhamassa käsikivillä, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Mutta se tietäkää, jos perheen isäntä tietäisi, millä yövartiolla varas tulee, totta hän valvoisi, eikä sallisi talonsa murtauduttavan. Sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Kuka siis on se uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija, jonka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestään, antamaan heille ruokaa ajallansa? Autua se palvelija, jonka hänen herransa tullessaan havaitsee näin tekevän. Totisesti minä sanon teille, hän asettaa hänet kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Mutta jos paha palvelija sanoo sydämessään, minun herrani viipyy, ja rupeaa lyömään kanssapalvelijoitaan ja syö ja juo juopuneiden kanssa, niin sen palvelijan herra tulee päivänä, jona hän ei odota, ja hetkenä, jota hän ei arvaa, ja hakkaa hänet kappaleiksi ja määrää hänelle saman osan kuin ulkokullatuille. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. There are 3 ways that people use to try and find out what is going to happen in the future. On 3 tapaa, joilla ihmiset yrittävät yleensä saada selville sen, että mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan. The first is the way of superstition, Ensimmäinen on tällainen taikauskon tie, the occult. okkultismi. People read their horoscope. Ihmiset lukevat horoskooppiaan. They play with tarot cards. He leikkivät tarotkorteilla. Do you know that 6 out of 10 men and 7 out of 10 women read their horoscope every day? Tiedätkö, että 60 miehestä ja 70 naisesta lukee horoskooppiinsa joka päivä? Every magazine and newspaper has to come out with your stars. Jokaisessa lehdessä ja sanomalehdessä täytyy olla ne teidän tähtimerkkinne. People even try to read tea leaves in the bottom of a cup. Ihmiset yrittävät jopa lukea tulevaisuutta teelehdistä kupin pohjalla. Or read the lines on your hand. Tai lukea näitä uurteita kädessäsi. That sort of investigation has been proved to be right 5% of the time. Tämän tyylinen niin kuin tulevaisuuden ennustaminen on tutkittu olevan 5% oikeassa. Or as I prefer to put it, Tai niin kuin minä mieluummin laitan sen, 95% wrong. 95% väärässä. It's a very unreliable way to find out Se the on future. hyvin epäluotettava keino selvittää tulevaisuutta. Then there is the way of science. Sitten on myöskin tieteen tapa selvittää tulevaisuutta. Futurology is now a university subject. Futurologia on nykyään yliopistossa tieteen alana. There are professors of futurology. On futurologian professoreita olemassa. And it is their task to examine the trends Ja heidän tehtävänsä on tutkia näitä ajan tämmöisiä trendejä ja muotivirtauksia ikään and kuin. predict how these will develop. Ja ennustaa, miten niin kuin maailma tulee sen mukaan kehittymään. And they advise education and business. Ja he antavat neuvoja liikemaailmalle ja myöskin kasvatukseen. I remember watching a student operating a computer. Muistan, kun katselin elästä oppilasta, joka käytti tietokonetta. I said, what are you trying to work out? Kysyin, että mitä sinä oikein yrität selvittää siinä He tietokoneella. said, the date of the end of the world. Hän sanoi, että yksi tämmöinen futurologian oppilas, että yritän selvittää sitä päivää, milloin maailmanloppu tapahtuu. I said, and what have you found out? Sanoin, että no, mitä sä olet saanut selville? He said, it will come in the year 2040. Hän sanoi, että se tulee vuonna 2040. I said, that's very interesting, Sanoin, että sehän on mielenkiintoista, because the top scientific institute in the world, koska maailman huippu, tällainen tieteellinen instituutti, the Massachusetts Institute of Technology, Massachusettsin teknologinen instituutti,
in Boston in America, Yhdysvalloissa Bostonin kaupungissa, where my son has worked. jossa minun poikani on ollut töissä. People call it MIT. Ihmiset kutsuvat sitä nimellä MIT. They also have come up with the same date, He ovat 2040. myös päätyneet samaan päivämäärään maailman lopulle, eli 2040. I don't think I need worry about that, Luulen, että minun ei tarvitse siitä paljon murehtia, but I think a lot of you should. mutta luulen, että aika monien teistä pitäisi. They have been looking at figures of population expansion, He ovat tutkineet väestön kasvun lukuja, oil reserves, öljyn määrää maailmassa, fuel reserves, niin kuin kaikkien eri tämmöisten and energialähteiden määriä. even fresh water. Ja jopa niin kuin puhtaan, raikkaan veden määrää. And they predict there will not be enough clean water by 2040. Ja he ennustavat, että vuoteen 2040 mennessä puhdas vesi on loppunut. For the people to drink, never mind wash. Ja ihmiset eivät voi silloin enää juoda, eivätkä edes peseytyä. But scientific research into the future has been proved to be 25% right. Mutta tällainen tieteellinen tulevaisuuden tutkimus on todistettu, että se on 25% Or, oikeassa. as I prefer to say, Tai niin kuin minä mieluummin sanon, 75% wrong. 75% väärässä. So maybe you don't need to worry quite so much. Joten ehkä teidän ei tarvitse nyt niin paljon huolehtia kuitenkaan. There is a third way to find out about the future. On kolmas tapa, miten voimme selvittää tulevaisuutta. Not superstition, Se ei ole taikausko, not science, ei tiede myöskään, but scripture. vaan Raamattu. This book is full of predictions about the future. Tämä kirja on täynnä ennustuksia tulevasta. A quarter of the verses in the Bible have a prediction about the future. Neljännes osassa Raamatun jakeista sisältää ennustuksen tulevasta. And altogether, 735 predictions about the future are in the Bible. Raamatussa on yhteensä 735 eri ennustusta tulevaisuutta koskien. Now, how many of those have come true? No, kuinka moni niistä on toteutunut? The answer is 596. Vastaus on 596. 80% of the predictions in the Bible have already happened. 80% Raamatun ennustuksista on jo toteutunut. That doesn't mean the Bible is 80% accurate. Mutta se ei tarkoita sitä, että Raamattu on 80% tarkka. It's been 100% accurate up till now. Vaan se on ollut 100% tarkka tähän päivään asti. And it takes little faith to believe that the other 20% will also happen. Ja tarvitaan vain hyvin vähän uskoa uskomaan siihen, että se loppu 20% tulee myös tapahtumaan. Because the 20% are concerned with the end of history. Koska se 20%, mikä on vielä toteutumatta, liittyy koko historian loppumiseen. And they couldn't have happened yet. Ja ne eivät olisi millään voineet vielä tapahtua. Or we wouldn't be here. Tai me emme olisi täällä. Among that 20% Tämän 20% joukossa is one prediction on yksi ennustus, that is predicted over 300 times. joka on ennustettu tapahtuvaksi yli 300 kertaa Raamatussa. Jesus is making a second visit to planet Earth. Jeesus tulee vierailemaan toisen kerran maapallolla. That's the biggest prediction in the Bible. Se on se suurin ja merkittävin ennustus Raamatussa. It comes the most frequently. Ja se ilmenee siellä kaikista useimmin. And that's our subject for this evening. Ja se on meidän aiheemme tänä iltana. And we're basing it on what Jesus himself said. Ja perustamme kaiken tämän siihen, mitä Jeesus itse sanoi. In the last week of his life, Hänen viimeisenä viikkonaan täällä elossa he preached the last sermon before he died. hän saarnasi viimeisen saarnansa ennen kuin kuoli. And like the first sermon, it was on a mountain. Ja niin kuin ensimmäinenkin saarna, sekin tapahtui vuorella. The first sermon he preached is what we call the Sermon on the Mount. Tämä ensimmäinen saarna, jonka hän saarnasi, sitä kutsutaan vuorisaarnaksi. But it was a mountain in the north, Mutta se oli sellainen vuori, joka oli pohjoisessa, in Galilee. Galileassa itse The asiassa. last sermon before he died was preached on another mountain. Viimeinen saarna, jonka hän saarnasi, saarnattiin toisella vuorella. Mountains were his pulpit.
vuoret olivat hänen saarnapönttönsä. And this time it was on the Mount of Olives, Ja nyt tämä tapahtui Öljymäellä. which is just outside Jerusalem on the east side. Öljymäellä, joka on juuri Jerusalemin aivan siinä juuri ulkopuolella, itäpuolella. As he and his disciples sat on the mountain, Ja kun hän istui opetuslastensa kanssa siellä vuorella, they were looking down at the most magnificent building that had ever appeared in Israel. niin he katselivat sitä mitä ihmeellisintä rakennusta, mitä koskaan Israelissa oli nähtävillä. A temple, Temppeliä, God's temple, Jumalan temppeliä, not built by a Jew, jota juutalainen ei ollut rakentanut, but by Herod, vaan Herodes, a descendant of Esau, Eesaun jälkeläinen, an Edomite, siis edomilainen toisin a sanoen. man who was hated, Mies, jota vihattiin. called himself King of the Jews, Hän kutsui itseään juutalaisten kuninkaaksi, but he'd paid for the throne to the Roman emperor. mutta hän oli rahalla ostanut tämän valtaistuimen Rooman keisarilta. And to try and please the Jews, Ja yrittääkseen miellyttää juutalaisia, he said, I'll rebuild your temple. hän sanoi, minä uudelleen rakennan teidän temppelinne. It was the second temple on that site. Se oli toinen temppeli sillä samalla The paikalla. first had been magnificent, Ensimmäinen oli ollut aivan ihmeellinen. built by Solomon, Sen oli rakentanut Salomo, but that had been destroyed by Nebuchadnezzar. mutta Nebukadnessar oli tuhonnut sen. When they came back from exile in Babylon, Kun he palasivat takaisin pakkosiirtolaisuudesta Babylonista, they tried to rebuild the temple, he yrittivät uudelleen rakentaa tämän but it temppelin. was a poor little thing. Mutta se oli vaan semmoinen säälittävä pieni rakennus. And the prophet had to bring the word of the Lord. Ja profeetan piti tuoda kansalle Herran sana. Don't despise the day of small things. Älkää halveksuko pienten alkujen päivää. But it was a much poorer temple than Solomon. Mutta se oli paljon kehnompi temppeli kuin tämä So Salomonin King temppeli. Herod was trying to get around the Jews, Joten kuningas Herod yritti sitten voittaa juutalaisia puolelleen. trying to become popular with them. Yritti tulla suosituksi heidän keskuudessaan. And he said, I'll build you a temple even more magnificent than Solomon. Ja hän sanoi, rakennan teille temppelin, joka on vielä mahtavampi kuin Salomon temppeli. And it had only started building when Herod died. Ja sen rakentaminen oli vasta aloitettu silloin, And kun it was Herodes still kuoli. being built Ja sitä yhä rakennettiin when Jesus came. sinä aikana, kun Jeesus tuli. And this scene started by them looking at this amazing temple. Ja tämä tilanne alkoi siitä, kun Jeesus ja opetuslapset katselivat tätä ihmeellistä temppeliä. You can still see the foundation of the temple. Voit yhä nähdä tämän temppelin perustukset. You perhaps know it as the Wailing Wall. Ja te ehkä tunnette sen paremmin nimellä itkumuuri. The stones are huge. Ne kivet ovat valtavia. One of them is 1 meter by 1 meter by 30 meters. Yksi niistä on metri kertaa 30 metriä. Just one stone, Vain yksi kivi, which weighs 110 tons. joka painaa 110 tonnia. And that tells you what the whole building was like. Ja tämä kertoo sinulle, minkälainen tämä rakennus oikeastaan By on. the way, it's not called the Wailing Wall now, Muuten haluan mainita, että sitä ei nyt kutsuta itkumuuri nimellä. not since the Jews liberated Jerusalem. Ei sitä ole sen koommin kutsuttu, kun juutalaiset vapauttivat Jerusalemin. Now they worship at the wall, Nyt he palvovat siellä muurilla. and they call it the Western Wall. Kutsuvat sitä länsimuuriksi. They've transferred the name, the Wailing Wall, to the Income Tax Office. He ovat muuttaneet sen nimen itkumuuri ja antaneet sen verotoimistolle, se termi. That's where people go and wail today Ja sinne ihmiset nykyään menevät valittamaan, because of the itkemään, income tax. koska se vero on aika kova. But you can see a little bit of Solomon's temple there. Mutta voit nähdä sieltä niin kuin palasen tätä temppeliä. It was bigger than 13 cathedrals. Se oli suurempi kuin 13 suurta kirkkoa You can just nykypäivänä. imagine it. Te voitte kuvitella se, millainen se oli. And Jesus predicted Ja Jeesus ennusti, that it would never be finished, että sitä ei koskaan saataisi valmiiksi sitä rakennustyötä. that before it was completed, the whole thing would be pulled down, Että ennen kuin se valmistuisi, koko homma hajotettaisiin maan tasalle. and not one stone left standing on another. Eikä yhtäkään kiveä jäisi kiven päälle. And people say, but you can see the Western Wall. Ja ihmiset sanovat, mutta sinähän voit nähdä sen länsiseinämän. The stones are still standing.
kivet yhä seisovat siinä. Jesus got it wrong. Ei, Jeesus ei sanoi väärin. No, he didn't. Eikä sanonut. That wall is only the foundation. Se muuri on vain se perusta. There's not one stone left of the temple. Itse temppelistä ei ole kiveäkään jäljellä. And they have recently excavated the southwest corner of the temple area. Ja ovat tehneet viime aikoina kaivauksia täällä, niin kuin oliko se koilliskulmauksessa And siellä. found the stones of the temple that were thrown down. Ja ovat löytäneet niin kuin sen temppelin kivet, jotka on paiskattu sieltä alas. On the very street along which Jesus walked. Ja ne on heitetty sinne kadulle, jossa Jeesus käveli. And the street is all cracked. Ja se koko katu on aivan valtavilla haljennut ja lohjennut. Because of all these heavy stones that were thrown down. Koska nämä valtavat painavat kivet paiskattiin sinne. And they still lie there. Ja yhä ne makaavat siellä. Everything Jesus said came true. Kaikki mitä Jeesus sanoi toteutui prikulleen. So I think we can trust him in the rest of what he says here. Joten luulen, että me voimme luottaa häneen näissä muissakin asioissa, mitä hän tässä Now the sanoo. disciples already knew that Jesus planned a second visit to earth. Joten opetuslapset tässä vaiheessa jo tiesivät, että Jeesus suunnitteli palaavansa toisen kerran maan And päälle. when he predicted the temple would be torn down, Ja kun hän ennusti, että tämä temppeli tultaisiin repimään alas, they kind of linked that in their thinking niin ajattelussaan he yhdistivät sen with the end of the world. maailman loppuun. And they poured questions out at Jesus. Ja he vuodattivat kysymyksiä toisensa perään Jeesukselle. When will all these things happen? Milloin tämä kaikki tapahtuu? What will be the sign of your coming? Mikä on merkki sinun paluustasi? And when will the end of the age come? Ja milloin maailman loppu tulee? Jesus was a good teacher, Jeesus oli erinomainen opettaja. and he gave them a straight answer. Hän antoi heille suoran vastauksen. And he told them what would be the signs of his coming. Hän kertoi heille, mitkä olisivat hänen tulemuksensa merkit. The signals, if you like, Ne sitä edeltävät signaalit, that would tell us when he was on the way back. jotka kertoisivat meille, että milloin hän on palaamassa takaisin. And he gave them 4 signals. Ja hän antoi heille 4 merkkiä. And these are the things we need to look for. Ja nämä ovat ne merkit, joita meidän tulee tarkkailla. The first, we need to look in the world for the first sign. Ensimmäistä merkkiä meidän tulee etsiä maailmasta. We need to look at the church for the second sign. Toinen sen merkin löytääksemme meidän tulee tarkkailla seurakuntaa. We need to look at the Middle East for the third sign. Kolmas merkki löytyy Lähi-idästä. And we need to look in the sky for the fourth sign. Ja 4. merkki löytyy, kun katsomme taivaalle. And he said, when you see all these 4 signs, Ja hän sanoi, kun te näette kaikki nämä 4 merkkiä, you know that I am just the other side of the door, tiedätte, että minä olen aivan siinä oven toisella puolella. about to step through onto this public stage of history. Ja astumassa juuri tälle julkiselle maailman näyttämölle. So let's look at these signs. Joten katsotaanpa sitten näitä merkkejä. Why did Jesus tell them the sign? Miksi Jeesus ylipäänsä kertoi heille näistä merkeistä? It was not to satisfy their curiosity, Se ei ollut vain sen takia, että hän haluaisi tyydyttää heidän uteliaisuuttaan. not to feed their pride. Ei ruokkiakseen heidän ylpeyttään. Some people get proud because they think they know the future. Jotkut ihmiset ylpeilevät siitä, että luulevat tuntevansa tulevaisuuden. The only reason why Jesus told us anything about the future Ainoa syy siihen, miksi Jeesus ylipäänsä sanoi meille mitään tulevaisuudesta, is so that we can get ready for it. on sen takia, että me voisimme valmistautua siihen. Not so that you can draw charts and work out what time it is on God's clock. Ei sen takia, että sinä voisit piirrellä kaiken näköisiä kaavioita ja miettiä, että mikä aika nyt Jumalan kellossa onkaan, But so that we can be ready for it. vaan sen takia, että me voisimme olla valmiita tätä varten. And Jesus has only told us enough about the future so that we can handle it when it happens. Ja Jeesus on kertonut meille vain sen verran tulevaisuudesta, että me pystymme käsittelemään sen ja selviämään siitä, kun se kaikki And his tapahtuu. primary concern Ja hänen päähuolen aiheensa was that they should not be deceived. oli se, ettei heitä petettäisi. I tell you, the nearer we come to the end, Haluan kertoa teille, että mitä lähemmäksi tulemme loppua,
the more deception there will be. niin sitä enemmän tulee olemaan petosta. And even God's people will be fooled. Ja jopa Jumalan kansa tulee eksymään. So he began his answer Joten hän aloitti vastauksensa by saying, I don't want you to be deceived. sanomalla, että minä en halua, että te eksytte. And as he gave these 4 signs, Ja kun hän sitten antoi nämä 4 merkkiä, he told them what kind of deception there would be. hän kertoi millaista eksitystä olisi tulossa. And then he gave them his own Ja advice. sitten hän antoi heille sen oman neuvonsa. So let's work through the 4 signs. Joten käydäänpä läpi nyt nämä 4 merkkiä. Sign number 1 will be in the world. Merkki numero 1 näkyy siis maailmassa. And it will be a series of disasters. Ja se tulee olemaan tällainen katastrofien ketju. He mentions 3 kinds of disaster. Hän mainitsee 3 katastrofeja. Wars, Sotia, famines, nälänhätää and earthquakes. ja maanjäristyksiä. We are seeing all those things now, aren't we? Eimmekö näekin näitä kaikkea tälläkin hetkellä? I still find myself talking about World War II as the last war. Minä yhäänkin huomaan puhuvani toisesta maailmansodasta aivan kuin se olisi viimeisin sota. But since 1945, there have been 36 international conflicts. Mutta vuoden 1945 jälkeen on ollut 65 kansainvälistä sotatilannetta. And many more civil wars within nations. Ja vielä monta sisällissotaa sen lisäksi. There has been continuous war since 1945. Vuoden 1945 jälkeen on ollut jatkuvaa sotimista. In fact, for centuries, there has not been 10 years of peace in the whole world. Itse asiassa vuosisatojen ajan ei ole ollut 10 vuoden ajan jaksoa, milloin olisi ollut rauha maan päällä. And wars are getting more terrible, Ja sodat muuttuvat vain kauhistuttavammiksi, more costly in lives, yhä niin kuin, sellaisiksi, että ne vaativat yhä enemmän ihmishenkiä. they're getting worse. Ne pahenevat. And what about famine? No, entäpä nälänhätä? 1/3 of the world goes to bed starving. 1/3 maailman väestöstä menee nukkumaan nälkiintyneenä. And another third goes to bed hungry. Ja toinen 1/3 menee sänkyyn niin kuin nälkäisenä. The starving will die. Ja ne nälkiintyvät tulevat kuolemaan. The hungry may manage to survive, Nälkäiset saattavat selviytyä, but they don't have enough food. mutta molemmilla ryhmillä ei ole And that tarpeeksi has ruokaa. profound effects on health. Ja sillä on valtavia merkityksiä heidän This is our world. terveydelleen. Tällaisessa maailmassa elämä. While people in the Western world Kun ihmiset länsimaissa are fighting obesity taistelevat ylipainoisuutta vastaan and dieting ja yrittävät laihduttaa and throwing billions of tons of food away. ja heittävät miljardeja tonneja ruokaa pois. It's a crazy world. Tämä on aika hullu maailma. And Jesus said there'll be famine. Jeesus sanoi, että tulee olemaan nälänhätä. And the price of food is already hitting us, Ja ruoan hinta alkaa jo nyt niin kuin tuntua meillekin. but it's hitting poorer countries far more. Mutta se ruoan hintan nousu erityisesti satuttaa näitä köyhempiä maita. And he mentions earthquakes. Hän mainitsee myös maanjäristykset. While the number of earthquakes, I'm told, is not increasing, Kun mulle kerrotaan, että tämä maanjäristyksen määrä ei välttämättä ole nousussa, the effect of earthquakes is rocketing up niin se maanjäristyksen aikaansaama tuho kasvaa räjähdysmäisesti. because the world is now so crowded Koska maailma on nyt niin täynnä ihmisiä, that an earthquake anywhere is having a huge toll of deaths. että maanjäristys missä vain saattaa vaikuttaa hirvittävän määrän kuolonuhreja. The recent earthquakes in China. Nämä viimeisimmät maanjäristykset esimerkiksi Kiinassa. I'm in regular touch with Christians in Burma. Olen jatkuvasti yhteydessä kristittyihin Myanmar. Burmassa, nykyisessä Myanmarissa. The cyclone there has done immense damage, Ja tämä pyörremyrsky siellä on tehnyt valtavia tuhoja taken many lives. ja vienyt monia henkiä. The tsunami a year or two ago Tsunami muutama vuosi sitten was the result of an underwater earthquake. oli seurausta veden alaisesta maanjäristyksestä. Now Jesus said you're going to hear about all this. Jeesus sanoi, että te tulette kuulemaan tästä kaikesta. And with the mass media we hear about it as soon as it happens. Ja nyt
nyt kun meillä on tällainen valtava medialaitteisto, niin me saamme tämän He kuulla said, sitä heti, kun se don't tapahtuu. let your heart be troubled. Mutta hän sanoi, että älkää tästä lannistuko. This is expected. Tämä on odotettavissa. In fact, he said an unusual thing. Itse asiassa hän sanoi mitä ihmeellisimmän He asian. said, these are not the pains of death, Hän sanoi, että nämä eivät ole mitään kuolonkorahduksia, but of birth. vaan synnytyskipuja. These are labor pains. Nämä on synnytyskipuja. Something new is going to be born out of it all. Jotain uutta tulee syntymään tästä kaikesta. Now, Christians, of course, should be profoundly sympathetic Ja kristittyjen tietysti pitäisi erityisellä tavalla kokea myötätuntoa and do what they can to relieve those who suffer from these three things. ja tehdä mitä he pystyvät lievittämään niitä tuskia, mitä näistä kolmesta But asiasta ihmisille Christians koituu. are not shocked or surprised. Mutta kristittyjen ei tulisi olla järkyttyneitä tai yllättyneitä. Jesus said it would happen, Jeesus sanoi, että tämä tulisi tapahtumaan. and so we feel confident. Ja niin me voimme tietää olla luottavaisin mielin. So he said, don't read your newspaper and think, what is the world coming to? Joten hän sanoi, että älä lue sanomalehtiäsi ja ajattele, että mitähän tästä maailmasta nyt oikein tulee. I love it when people say to me, I don't know what the world's coming to. Mä rakastan, kun ihmiset sanoo mulle, että minä en oikein tiedä, mihin tämä maailma on oikein menossa. Because I always say, I do. Koska mä aina sanon, että minä tiedän. And I know something more. Ja tiedän vielä jotain muuta. I know who the world's coming to as well. Tiedän, kenen luokse maailma on tulossa. That really gets them interested. Ja tämä saa ihmiset kyllä kiinnostumaan. But you see, a Christian will not be troubled by all these things. Mutta tiedätkö, kristittyjä nämä asiat eivät häiritse sillä tavalla. They knew it was going to happen. He tiesivät, että tämä tulee tapahtumaan. Jesus was honest with us. Jeesus oli rehellinen kanssamme. I love the honesty of Jesus. Mä rakastan Jeesuksen rehellisyyttä. You know, I've listened to many testimonies Tiedätkö, mä olen kuullut monia todistuksia and heard many people say something like ja this. kuullut monien sanovan jotain tämän kaltaista. I came to Jesus and all my troubles were over. Tulin Jeesuksen luo ja kaikki minun ongelmani häipyivät. And I thought, that's not what happened to me. Ja minä ajattelin, että no minulle ei ainakaan käynyt noin. I came to Jesus in 1947. Minä tulin tuntemaan Jeesuksen vuonna 1947. That's when my troubles began. Ja silloin mun ongelmat alkoivat. I got baptized in the Holy Spirit in 1964. Ja vuonna 1964 sain kasteen pyhässä hengessä. And my troubles got far worse. Ja ongelmani pahenivat vielä lisää. And I've been in more trouble in the last 10 years than the previous 40. Ja mä oon ollut enemmän liemessä viimeisen 10 vuoden aikana kuin 40 sitä edeltävän vuoden aikana. But hallelujah, Jesus promised that. Mutta ylistys Jumalalle, Jeesus lupasi tämän kaiken. He said, in the world you'll have big trouble. Hän sanoi, että maailmassa teillä on suuri ahdistus. But cheer up, because I'm on top of it, he Mutta said. piristykää, sillä minä olen sen yläpuolella, hän sanoi. So, I'm very well over the circumstances. Tämä on vaikea kääntää tämän sanaleikki, mutta mä voin oikein hyvin olosuhteiden yläpuolella. Olosuhteet huomioon ottaen, se on sama sana. Not easy to Se on vaikea translate. kääntää. So we get wars, Joten meidän sitten tulee sotia, tulee nälänhätää, earthquakes. maanjäristyksiä, They are painful, ja ne ovat kivuliaita, but they are birth pains, mutta ne ovat synnytystuskia, not death pains. eivät kuolinkipuja. Something new is going to be born. Jotain uutta tulee syntymään. And the worse it gets, the nearer we are to mitä- that new something. Ja mitä pahemmaksi nämä asiat menevät, niin sitä lähempänä olemme tuota uutta jotakin. Now, with all the troubles in the world, Ja nyt kun näemme kaikki nämä ongelmat maailmassa, Jesus said you will be deceived Jeesus sanoi, että teitä myös yritetään eksyttää. by false Christs, Väärät Kristukset eksyttävät. false messiahs, Väärät messiaat. false saviors, Väärät pelastajat, who will get you out of the trouble or promise to, jotka lupaavat hankkia teidät pois niistä ongelmista. and we are getting a lot of those now. Ja meillä on paljon tällaisia ihmisiä. And people are following these Tulossa. false saviors. Ja ihmiset seuraavat tällaisia vääriä pelastajia. You know, I got a letter
Tiedätkö, jos minä sain kirjeen, Dear Mr. Pawson, tällaisen kirjeen, rakas herra Pawson, I have bought one of your CDs olen ostanut yhden teidän CD-nne, thinking you were a gospel singer. koska luulin, että te olisitte gospel-laulaja. And I am very disappointed. Ja olen kovin pettynyt, There is no music on the CD. että CD-llä ei ole lainkaan musiikkia. But I have listened to it, Mutta olen kuunnellut CD:n. and all the time you were talking about me. Ja te jatkuvasti puhuitte minusta. I am the savior of the world. Minä olen maailman pelastaja. I have come, and he went on, Minä olen tullut, ja sitten hän jatkoi. 13 pages 13 sivua of good handwriting hyvällä käsialalla and good grammar. ja hyvää kieltä. And he was telling me that he was the Christ. Ja hän kertoi mulle, kuinka hän oli Kristus. And he was a garage mechanic from the north of England. Ja hän oli automekaanikko Pohjois-Englannista. I gave the letter to my wife. Annoin tämän kirjeen vaimolleni. She read it and she shook her head. Hän luki sen ja pudisteli päätään. She said, "Poor man." Hän sanoi, voi mies parkaa. And I said to my wife, Sanoin vaimolleni, "You find it difficult to believe that a garage mechanic from up north could be the savior of the world?" onko sinulla hankaluuksia uskoa siihen, että automekaanikko Pohjois-Englannista voisi olla maailman pelastaja? What would you think if I told you that a carpenter from Nazareth once said that? Mitäs minä sanoisin, jos kertoisin, että eräs puuseppä Nasaretista kerran sanoi niin? She realized then what difficulty the Jewish people must have Hän had. tajusi silloin, että millaisia hankaluuksia juutalaisilla on varmasti täytynyt olla. But the carpenter from Nazareth was the savior of the world. Mutta tämä puuseppä Nasaretista oli maailman And the pelastaja. garage mechanic from the north of England wasn't. Ja automekaanikko Pohjois-Englannista We're ei going to ollut. find more and more people claiming to save the world. Mutta me tulemme näkemään, kuinka useampi ja useampi ihminen väittää pelastavansa maailman. When the world is being shaken Kun maailmaa ravistellaan, and people want an answer, ihmiset haluavat jonkun vastauksen. they want a savior He haluavat jonkun pelastajan, from the famines and the wars and the earthquake. joka pelastaisi heidät sodista ja nälänhädästä ja And maanjäristyksestä. I'm afraid there will be many false ones. Ja valitettavasti monia vääriä on And tulossa. Jesus' advice is don't panic Ja Jeesuksen neuvo on, että älkää nyt and panikoiko. don't listen to these false messiahs. Älkää kuunnelko näitä vääriä messiaita. Sign number 2 is in the church. No niin, seuraava merkki onkin seurakunnassa. And like sign number 1, it's made up of 3 parts. Ja niin kuin tämä merkki numero 1, niin sekin muodostuu 3 eri osasta. The first, worldwide persecution of the church. Ensimmäinen merkki on maailmanlaajuinen seurakunnan vaino. Jesus said, "You'll be hated in every nation." Jeesus sanoi, että teitä tullaan vihaamaan jokaisessa kansakunnassa. Christians in Finland are going to be hated. Kristityt Suomessa tulevat myös vihan kohteeksi. The church is going to be a persecuted minority in every nation. Seurakunta tulee olemaan vainottu vähemmistö jokaisessa maassa. We've never been used to that, have we? Me emme ole tainneet koskaan oikein tottua tähän, But I'm telling you now, mutta kerron teille nyt, prepare for persecution. valmistautukaa vainoon. It's coming very rapidly Se on tulossa hyvin nopeassa to every tahdissa. country in Europe, Jokaiseen Euroopan maahan. and Christians are going to suffer. Ja kristityt tulevat kärsimään. And we're not ready for that. Ja me emme ole valmiita siihen. Life's too comfortable. Elämä on liian lokoisaa. Prepare for persecution. Valmistautukaa vainoihin. Jesus said you'll be hated by all nations, Jeesus sanoi, että tulette kaikissa kansoissa vihattavaksi. and the love of most will grow cold. Ja useimpien rakkaus kylmenee. Most. Useimpien. See, when persecution comes, Näetkö, silloin kun vaino the tulee, church loses a lot of people. seurakunta menettää paljon jäseniä. Sunday Christians disappear quite quickly. Kaikki sunnuntai-kristityt katoavat nopeasti. Persecution purifies the church. Vaino puhdistaa seurakunnan. In my country, it's going to come from Islam. Minun maassani se tulee johtumaan islamin vaikutuksesta. 5 years ago, I predicted that Islam will take over Britain. 5 vuotta sitten ennustin, että islam tulee valloittamaan Britannian. People ridiculed it then. Ihmiset silloin pilkkasivat minua, Nobody does now. mutta nyt kukaan ei pilkkaa. They are making such strides. He etenevät niin nopealla vauhdilla.
And Islam is an anti-Christian Ja religion. islam on antikristillinen It's uskonto. anti-Jewish as Se well. on myöskin antijuutalainen uskonto. And the slogan of the radical Islamists is this: Ja näiden radikaali muslimien tunnuslause on tämä. today the Saturday people Tänään lauantai-ihmiset and tomorrow the Sunday people. ja huomenna sunnuntai-ihmiset. And the Saturday people are the Jews. Ja nämä lauantai-ihmiset tarkoittavat The Sunday juutalaisia people are the ja Christians. sunnuntai-ihmiset tarkoittavat kristittyjä. And they believe that one day there'll only be Friday people left. Ja he uskovat, että eräänä päivänä on jäljellä vain So perjantai-ihmisiä. Jesus said, you'll be hated in all nations. Ja Jeesus sanoi, että kaikkien kansojen keskuudessa teitä tullaan And the love vihaamaan. of most will grow Ja cold. useimpien rakkaus kylmenee. I remember hearing a story from Russia Muistan, kun kuulin erään kertomuksen Venäjältä. way back in the days of communist rule. Silloin kauan aikaa sitten kommunistihallinnon alaisuudessa There was a small prayer group oli pieni rukousryhmä, meeting underground, joka tapasi maanalaisesti Christians. piilossa kristittyjä. And suddenly as they prayed, the door burst open. Ja yhtäkkiä kun he rukoilivat, niin ovet aukenivat, potkaistiin And auki. 2 Russian soldiers came in Ja 2 venäläistä sotilasta tuli sisään. with Kalashnikov guns. Ja heillä oli Kalashnikov rynnäkkökiväärit mukana. And they said, we're going to kill you Christians. Ja he sanoivat, me tapamme teidät kristityt. And then they said, if you're not a Christian, get out and go home. Ja sitten ne sanovat, jos joku täällä huoneessa ei ole kristitty, niin lähteköön nyt ja menköön kotiinsa. And quite a few left the prayer meeting. Ja aika moni lähti siitä rukouskokouksesta. And then the 2 soldiers put their guns down Sitten nämä 2 sotilasta laskivat aseensa and they said, now will you tell us how to become Christian? ja he sanoivat, nyt voitteko kertoa meille, miten me voimme tulla kristityiksi? But we had to make sure of you first. Mutta meidän piti ensin varmistaa, että olette tosi kristittyjä. Well, if people with guns came into your prayer meeting No jos ihmiset tulisivat aseitten kanssa teidän and rukouskokoukseenne said, if you're not a Christian, go home, ja sanoisivat, että jos et ole kristitty, niin mene kotiisi. while we kill the rest, Kun me tapamme loput, niin how big would your prayer meeting be? kuinka suuri teidän rukouskokous olisikaan? It's going to reduce the church considerably. Se tulee niin kuin pienentämään seurakuntaa huomattavasti. Persecution finds out who are the real Christians. Vaino ottaa selvyyden siitä, että ketkä ovat todellisia kristittyjä. Not the people who like going to church, Ei välttämättä ne ihmiset, jotka tykkäävät käydä but the kirkossa, real Christians, vaan todelliset kristityt, willing to die for their faith. jotka ovat valmiita kuolemaan uskonsa tähden. So persecution, Joten vaino, followed by a great reduction in numbers. jota seuraa se, että kristittyjen määrä vähenee. And the third thing, Ja sitten 3. asia, and the gospel will be preached to all the nations. evankeliumi saarnataan kaikille kansoille. Now that's an extraordinary sequence of Ja events. se on hämmästyttävä tapahtumaketju. Persecution, Vaino, reduction in numbers, seurakunnan pieneneminen and great evangelism. ja sitten valtava evankelioinnin kasvu. But when I take you to places where the church is already persecuted, Ja jos veisin teidät paikkoihin, niin se seurakuntaa jo vainotaan, that's where the church is growing, niin siellä seurakunta myöskin kasvaa. really growing. Todella kasvaa. Do you know how many Christians died for Jesus last year? Tiedättekö, kuinka monta kristittyä kuoli Jeesuksen tähden viime vuonna? If I said 3,000, would you be surprised? Jos sanoisin 3000, niin yllättäisikö se teidät? If I said 30,000, would you be shocked? Jos sanoisin 30 000, niin järkyttyisittekö? If I said 300,000, Jos sanoisin 300 000, well, that would be too many. se olisi jo hieman liikaa. The figure was 264,000 people Tarkka luku on 264 000 ihmistä. died because they were Christians Kuolivat last sen year. tähden, että he olivat kristittyjä viime vuonna. And I have to say that most of that was in Muslim countries. Täytyy sanoa, että suurin osa näistä ihmisistä elivät muslimivaltiossa. Indonesia, Indonesia muun muassa, Pakistan, Pakistan, Sudan, Sudan, Nigeria. Nigeria. I hope you know about all this. Toivottavasti te tiedätte tästä kaikesta. I hope you're praying for Christians. Toivottavasti rukoilette kristittyjen puolesta. They need your He prayers. tarvitsevat teidän rukouksianne. And you know, when I went to one of these countries Ja tiedättekö, kun minä kävin yhdessä näistä maista, where the Christians are dying for Jesus, jossa kristittyjä kuolee Jeesuksen tähden,
I said, we in the West are praying for you. Sanoin, että me lännessä rukoilemme teidän puolestanne. And they were completely surprised. He olivat täysin yllättyneitä. They said, but we are praying for you. He sanoivat, mutta mehän rukoilemme teidän puolestanne. They said, you need our prayers more than we do. He sanoivat, että te tarvitsette enemmän rukouksia kuin me. They said, the church is not growing in the West He sanovat, että lännessä seurakunta ei kasva, because you're not suffering. koska te ette kärsi. And that's why a great saint many centuries ago Ja siksi eräs suuri pyhä vuosisatoja sitten said the blood of the martyrs is the seed of the church. sanoi, että marttyyrien veri on Now, seurakunnan what siemen. will be the danger of deception when the church is under pressure everywhere? No mikä on sitten tämä eksytyksen niin kuin vaara silloin, kun seurakunta on paineen alla kaikkialla? Jesus said the deception will come from false prophets. Jeesus sanoi, että tämä eksytys tulee väärien profeettojen toimesta. Right through the Bible, you find good prophets and bad prophets, Läpi Raamatun voit löytää hyviä profeettoja ja huonoja profeettoja. true prophets and false ones. Todellisia ja vääriä. And it's interesting what the false ones say. Ja on mielenkiintoista se, mitä väärät profeetat sanovat. True prophets tell people, God's people, trouble is coming. Todelliset profeetat kertovat Jumalan kansalle, kun ongelmia on tulossa. False prophets say it's going to be all right. Väärät profeetat sanovat, että kaikki käy ihan hyvin. They say peace, peace when there is no peace. He sanovat, että rauha, rauha, kun rauhaa ei ole. And when the church is under pressure, Ja kun seurakunta on paineen alla, there will be a lot of false prophets tulee olemaan paljon vääriä profeettoja, saying, don't worry, it's going to be all right. jotka sanovat, älkää huolehtiko, kaikki tulee menemään hyvin. And they're wrong. He ovat väärässä. So what is Jesus' advice? Joten mikä on Jeesuksen neuvo? He says, he that endures to the end shall be saved. Hän sanoo, joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. It's a call for Christians to see it through, Se on kutsu kristityille kulkea tämän läpi. to stand firm whatever it costs. Seistä vahvana, maksoi mitä maksoi. I once said to a lovely Christian man, Sanoin kerran eräälle mainiolle kristitylle miehelle. I said, I'm not sure that I could die for Jesus. Sanoin, että en ole ihan varma, voisinko kuolla Jeesuksen tähden. If they threw me to the lions, I'm not sure that I could face it. Että jos minut heitettäisiin vaikka leijonien syötäväksi, niin en tiedä And kestäisinkö he sen. was a very wise man. Hän oli hyvin viisas mies. He said, if you're faithful in little things now, Hän sanoi, jos olet uskollinen pienissä asioissa nyt, he will give you the grace hän antaa sinulle armon when the big test comes. silloin, kun isommat koetukset tulevat. You're getting ready for the big test now. Sinä valmistaudut niitä isoja koetuksia varten nyt. If you give way in little things now, Jos nyt luovut pikkuasioiden edessä, if you're embarrassed to say you're a Christian now, jos sinua nyt hävettää tunnustaa olevasi kristitty, to your neighbors or where you work, vaikka naapureillesi tai työpaikallasi, then you'll be too embarrassed to admit that you belong to Jesus when the big test comes. niin silloin olet liian häpeissäsi tunnustautua Jeesuksen omaksi silloin, kun suuret koetukset tulevat. If in little things now we come out on top, Jos pienissä asioissa nyt me pysymme yläpuolella, God will give us the grace to endure. niin Jumala antaa meille armon kestää läpi. Those who endure to the end will be Ja saved. ne, jotka pysyvät vahvana loppuun asti, pelastuvat. The third sign of his coming Kolmas merkki hänen paluustaan is in the Middle East. näkyy Lähi-idässä. Other parts of the Bible call it the big trouble Toiset Raamatun kohdat puhuvat tästä nimellä suuri ahdistus or the great tribulation. tai suuri vaivan aika. When a man sets himself up as God, Kun ihminen asettautuu Jumalaksi, sanoo olevansa Jumala in Jerusalem, ja tekee sen Jerusalemissa, the very place of God's temple, tässä Jumalan temppelin paikassa. a man who will acknowledge no power other than his own. Mies, joka ei tunnusta mitään muuta valtaa kuin oma valtansa. He is variously called the man of lawlessness, Ja häntä kutsutaan eri tavoin. Yksi on laittomuuden the ihminen, Antichrist, toinen on antikristus. and in the first years of his powerful rule, Ja hänen niin kuin ensimmäisten niin kuin valtaan astumisensa vuosien, niiden ensimmäisen vuosien jälkeen, kun hän on vallassa, people will welcome him niin ihmiset ottavat hänet because vastaan he will ilomielin, bring peace and security. koska hän tuo rauhan ja turvan.
And then he will show his real self, Ja sitten sen jälkeen hän vasta näyttää todelliset värinsä. that he is a tool of Satan. Sen, että hän on saatanan työväline. And the world will be ruled by an unholy trinity. Ja maailmaa tulee johtamaan epäpyhä kolminaisuus. In the place of Father, Son and Holy Spirit, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen sijaan Satan, Antichrist and false prophet. tulee olemaan saatana, antikristus ja väärä profeetta. An unholy trinity will rule the world Epäpyhä kolminaisuus hallitsee and maailmaa. will cause more distress than the world has ever seen before. Tulee aiheuttamaan enemmän ahdistusta kuin mitä maailma on koskaan nähnyt. And Jesus said there will be so much pressure on the whole world Jeesus sanoi, että koko maailman yllä tulee olemaan niin paljon painetta, that we will be deceived by false prophets and false messiahs. että väärät profeetat ja väärät kristukset tulevat, väärät messiat tulevat eksyttämään meitä. And Jesus' advice? Jeesuksen neuvo, Well, he said, hän sanoi, if you live anywhere near Jerusalem, run for the hills. jos asut lähelläkään Jerusalemia, niin juokse vuorille. If you're in the Middle East, Jos olet Lähi-idässä, get away as quickly as you can. pakene niin nopeasti kuin pystyt. Pray that it may not be on the Sabbath Rukoile, ettei se tapahtuisi sapattina, when there's no public transport. kun ei ole mitään julkisia kulkuvälineitä. It'll be hard on pregnant women, he said. Se on myöskin hankalaa aikaa raskana oleville naisille But tuolla. those who are nearest to that situation, Mutta ne, jotka ovat lähimpänä sitä tilannetta, Jesus' advice is get away. niin Jeesuksen neuvo on lähtekää karkuun. But to everybody else, Mutta kaikille muille he said, stay right where you are. hän sanoi, pysykää siellä, missä olette. Don't run anywhere. Älkää juosko minnekään. You'll hear rumors that Christ has come back. Kuulette huhuja siitä, että Kristus on palannut. People will say he's there, he's there. Ihmiset sanovat, että hän on tuolla tai hän on täällä. Don't listen to them. Älkää kuunnelko niitä. Use your eyes, not your ears. Käyttäkää silmiänne, älkääkä korvianne. Because a lot of these false people will be around. Koska paljon tällaisia vääriä, valheellisia henkilöitä He tulee. said, where there's a carcass, the vultures gather. Hän sanoi, että missä on raato, sinne korppikotkat And kerääntyvät. that's what he's referring to. Ja siihen hän viittaa. Now that's the finish of the third sign. Tämä on tämän kolmannen merkin loppu. And I want you to notice two things. Ja haluan, että huomioitte kaksi asiaa. First, Christ has not come yet. Ensinnäkin sen, että Kristus ei ole vielä tullut. So don't listen to any rumors that he has. Joten älkää kuunnelko mitään huhuja siitä, And että hän second, olisi. Toiseksi, Christians have not gone yet. kristityt eivät ole vielä tässä vaiheessa lähteneet. Christians need to be ready to go through the big trouble. Kristittyjen täytyy olla valmiita kulkemaan tämän suuren ahdistuksen läpi. I'm afraid there are too many Pelkään, että on liian monia preaching a false prophecy ihmiset, jotka saarnaavat väärää profetiaa that Christians will be snatched out of the world before then. ja opettavat, että kristityt tempaistaan pois tältä maailmasta ennen tätä ahdistusta. I can't find any trace of that idea in my New En Testament. löydä mitään jälkeäkään tuosta ajatuksesta Uudesta testamentista. It's called by some the rapture, Jotkut kutsuvat sitä tämmöiseksi tempaukseksi ennen vaivan aikaa. and I believe it's giving false comfort Ja to uskon, Christians. että se antaa väärää lohtua kristityille. Even if I'm wrong, Ja vaikka olisinkin väärässä, I'd rather be wrong my way niin mä olisin mieluummin väärässä omalla tavallani. and tell people to get ready for big trouble Ja sinä, että kerron ihmisille, että valmistautukaa tätä vaivaa then find they varten. didn't need to. Ja sitten saada kokea sen, että meidän ei tarvinnutkaan valmistautua, Than to tell them they needn't get ready kun kertoa heille, että heidän ei tarvitse valmistautua. and then find themselves in it. Ja sitten huomata yhtäkkiä olevansa keskellä näitä That great tapahtumia. Christian woman, Corrie ten Boom, Tämä suuri kristitty nainen, Corrie ten Boom. I thought she was a wonderful saint of God. Ajattelin, että hän oli ihana Jumalan pyhä. She went to China, Hän meni Kiinaan. and the Chinese Christians told her a sorry tale. Ja kiinalaiset kristityt kertoivat hänelle surullisen tarinan. They said missionaries from America came He sanovat, että lähetystyöntekijöitä Yhdysvalloista tuli and told us that Jesus would take us out of the world before the big trouble. ja kertoivat meille, että Jeesus tempaisisi meidät pois täältä ennen suurta vaivan aikaa. And the big trouble came to China, Ja suuri ahdistus tuli Kiinaan. and we were totally unready. Ja me olimme täysin valmistautumattomia. Why didn't they tell us? Miksi eivät he kertoneet meille? And Corrie ten Boom Ja
Corrie ten Boom. said from then on she made up her mind Ja siitä lähtien hän päätti to go around the world kiertää ympäri maailmaa and tell people to get ready for the worst. ja kertoo ihmisiä, että he varautuisivat pahimpaan. After all, the Apostle Paul said, through great tribulation we shall enter the kingdom. Sillä Paavalikin sanoi, että monien ahdistusten kautta pitää meidän käymän sisälle Jumalan valtakuntaan. I'll say no more of that at this stage. Mutta en tässä vaiheessa sano tästä enää enempää. But I beg Christians who believe that the church should be taken out Mutta mä niin kuin pyydän kristityiltä, jotka uskovat, että seurakunta tempaistaan to pois, search the scriptures että he tutkisivat and Raamattua see if you can find a single verse that tells you that. ja löytäisivät edes yhden jakeen, jossa se selkeästi sanottaisiin. I can't. Mä en löydä sellaista. So there's going to be big trouble. Joten tulee olemaan siis suuri ahdistus. Jesus said, more trouble than the world has ever seen. Jeesus sanoi, että suurempi ahdistus kuin on koskaan aikaisemmin ollut. Be a very tough time. Se tulee olemaan todella tiukkaa aikaa. There'll be many who will escape it by martyrdom. Ja on monia, jotka tulevat pakenemaan siitä marttyyryyden kautta. The book of Revelation describes Christians coming out of the great tribulation one by one. Ja ilmestyskirjassa alkukielessä varsinkin kuvataan sitä, kuinka nämä kristittyjä tulee sieltä suuresta ahdistuksesta yksi kerrallaan As pois, they're murdered for their faith. kun heitä tapetaan uskonsa tähden. So we've got one more sign to come. Joten meillä on siis vielä yksi merkki, joka on And tulossa. this one is in the sky. Tämä merkki on taivaalla. The sun will eclipse. Aurinko pimenee The moon will eclipse. ja kuu pimenee. The stars will fall from the sky. Tähdet lankeavat taivaalta. And there will be total darkness. Tulee olemaan täysi pimeys. And then there will be lightning from one of the end of the sky to the other. Sitten tulee kuin salama täältä niin kuin, taivaankannen tuolta puolelta tuolle puolelle. It's the last sign. Ja se on viimeinen merkki. You know, have you ever been to a theater Oletko koskaan ollut jossain teatterissa to watch a play or an opera? katsomassa näytelmää tai oopperaa kenties? You're sitting in your seats chatting. Ja istut siellä tuolellasi ja And keskustelet. then all the house lights go down Ja sitten yhtäkkiä kaikki sen oopperan ne sisävalot sammuvat, until you're sitting in kunnes darkness. istut pimeydessä. And everybody goes quiet. Kaikki hiljenevät. It's about to begin. Näytelmä on alkamaisilla. And then suddenly the curtains are drawn aside onto a blaze of light on the stage. Ja yhtäkkiä esirippu aukeaa ja valtava valo tulvii sieltä That's näyttämöltä. exactly how it will be when the fourth sign comes. Ja se on juuri se, miten tämä neljäs merkki tulee tapahtumaan. As if God is turning all the house lights down Aivan kuin Jumala sammuttaisi nämä sisävalot, so that things can really begin. jotta asiat voivat todella näkyä. Now, what will be the danger of deception then? No mikäs tässä tilanteessa tulee olemaan se eksytyksen vaara? There is none. Ei ole mitään vaaraa. It's too late. On liian myöhäistä siinä vaiheessa. It'll be over so quickly. Se tulee kaikki olemaan ohi niin There'll nopeasti. be no false prophets, Ei tule olemaan enää vääriä no profeettoja. false Christ, Ei vääriä kristuksia. because Jesus is just the other side of the door. Koska Jeesus on aivan siinä oven toisella puolella. When you see all these things, Ja kun näet kaikki nämä asiat, know that He is at the door. tiedä, että hän on ovella. So there are four signs. Joten nämä olivat ne 4 merkkiä. What a clear answer Jesus gave. To Kuinka the selkeä vastauksen Jeesus antoikaan. If you ask me how many of those signs I can already see, Jos minulta kysytään, että kuinka monta noista merkeistä saaten jo nähdä, the answer is 1.5. niin vastaus on 1,5. I see the disasters in the world. Näen ne katastrofit maailmassa. I see the persecution of the church spreading, Näen, kuinka se seurakunnan vaino leviää, but not yet into all nations. mutta en vielä näe sitä kaikissa kansoissa. I haven't seen that evil man arise in the Middle East yet. En ole nähnyt tätä pahaa miestä vielä nousemassa Lähi-idästä. Oh, I know people said it was Gaddafi Ja tiedän, että jotkut sanoivat, että se olisi ollut Gaddafi or Saddam tai Hussein, Saddam Hussein. and they've been wrong. Ja he ovat väärässä.
The New Testament says there will be many antichrists Uusi come, testamentti kertoo, kuinka monia antikristuksia but nousee, one big one. mutta yksi suuri. And there have been many antichrists so far, Ja on ollut monia antikristuksia but not historiassa, the big one yet. mutta ei vielä tätä suurta. And we will know when he comes, Ja me tulemme kyllä tietämään sen, milloin hän because tulee. you won't even be allowed to go shopping for food Sillä sinä et voi mennä edes ostamaan ruokaa, unless you have his number on the back of your hand or on your forehead. ellei sinulla ole hänen numeroaan tässä kämmen selässäsi tai otsassasi. When the days of money will have gone, Kun nämä päivät, milloin tämmöinen käsiraha on kadonnut. and everything you buy will be by numbers. Ja kaikki, mitä ostetaan, tapahtuu niin tämmöisen numerosarjojen kautta. And at the checkout desk, Ja sitten kassalla you'll either just move your hand over the little window, joko liikutat vain kättäsi sen pikku ikkunan yli, or the girl at the checkout will just run something across your forehead tai sitten se tyttö vaan pyyhkäisee sellaisella jollain skannerilla otsan. and will say you Halki. don't have the number. Ja sanomme, että And you all know what that number is. ja tiedämme, että me kaikki kyllä tiedämme, mikä tämä numero on. 666. Se numero on 666. And if you don't have that number, you don't do any shopping. Ja jos sinulla ei ole tuota numeroa, niin silloin ei That's going to shoppailla. be tough. Ja se tulee olemaan rankkaa. But he that endures to the end will be saved. Mutta hän, joka kestää loppuun asti, se I pelastaa. don't see that yet, En näe tätä tapahtuvan vielä, but I can see it happening. mutta saatan kyllä nähdä, kuinka siihen ollaan menossa. The first city in the whole world to do away with money Ensimmäinen kaupunki koko maailmassa, joka lopetti kokonaan rahan käytön, is 40 miles from where I live. on 40 mailia, siis 60 kilometriä sieltä, missä minä A asun. town called Swindon. Sellainen kaupunki kuin Swindon. And they decided to do away with cash. He päättivät lopettaa rahan käteisen käytön kokonaan. And all your shopping is by numbers. Ja kaikki ostokset tehdään numeroiden avulla. It's coming. Se on tulossa. And the more I read my newspapers, the more real the book of Revelation becomes. Ja mitä enemmän luen sanomalehtiä, niin sitä todellisemmaksi ilmestyskirja So tulee. I can see 1.5 of these signs Joten saatan nähdä 1,5 näistä merkeistä. and 2.5 still to go. Ja 2,5 on vielä But with the toteutumatta. speed of world events, Mutta nyt kun se, millä nopeudella maailma niin kuin kehittyy, it could happen more quickly than I think. niin se voisi tapahtua nopeammin kuin mitä olettaisi. I hope it'll happen in my lifetime, Minä toivon, että se tapahtuu minun elinaikanani. because then no undertaker will measure me up for a box. Koska silloin kukaan hautausurakoitsija ei mittaile minua laatikkoa varten. There'll be no funeral for David Ja Pawson. David Pawson ei tarvitse hautajaisia. I hope it'll be that. Minä toivon, että se tapahtuisi näin. My hope's getting a little thin. Mutta mun toivoni vähän ohenee tässä jatkuvasti. At 78, I've overlived 70 years and 10. 78-vuotiaana mä olen jo elänyt muutamia vuosia ikään kuin yli aikaa. But I'm not worried if I die first. Mutta en ole huolissani, vaikka kuolisin ennen tätä. Those who die before Jesus comes Ne, jotka kuolevat ennen kuin Jeesus palaa, get a front seat at the big meeting, he saavat etupenkin paikat siinä isossa kokoontumisessa. because it says the dead in Christ will rise first. Koska Raamattu sanoo, että Kristuksessa kuolleet nousevat ensin. And there's going to be the biggest Christian meeting ever. Ja se tulee olemaan maailman suurin kristittyjen kokoontuminen, mitä koskaan on pidetty. So big it's going to be held up in the air. Niin suuri, että se ei mahdu pidettäväksi muualla kuin taivaissa. There's not a stadium on earth Ilmassa. could hold us. Koska mikään stadioni maan päällä ei mahtuisi pitämään meitä. My grandfather's grave is in north of England. Minun isoisäni hauta on Pohjois-Englannissa. Whenever I go to visit it, Aina kun käyn siellä katsomassa, I just feel close to him. niin tunnen ikään kuin olevani lähellä häntä. There's his name, Ja siinä hautakivessä on hänen nimensä. David Ledger Pawson. David Ledger Pawson Died 1934. kuoli 1934. And then there are 3 words. Sitten sitä seuraa They're not from pari sanaa. not from the Bible, Ne eivät ole Raamatusta, from an old hymn. vaan ne ovat vanhasta virrestä. And these are the words. Ja nämä ovat ne sanat. What a meeting! Mikä kokous! So I don't believe Jesus can come back tonight Joten en usko, että Jeesus voi palata tänä iltana. or even this year Tai edes tänä vuonna.
or even the next few years. tai edes seuraavan muutaman vuoden aikana. But when you see all those signs, you know that he is at the door. Vaan kun näet kaikkien näiden merkkien toteutuvan, tiedät, että hän And on if I'm ovella. dead and gone before then, Ja jos mä oon lähtenyt jo silloin, I'll be there to meet him before you. niin olen sitten tapaamassa häntä ennen teitä. And if you don't like noisy meetings, don't come. Ja jos te ette pidä äänekkäistä kokouksista, niin älkää tulko. It says the angels will be shouting, Sillä sanotaan, että enkelit huutavat, trumpets blowing, pasuunat puhaltavat, and I'll be shouting. ja minäkin huudan. So if you don't like noisy meetings, stay away. Joten jos ette pidä äänekkäistä kokouksista, niin pysykää kaukana. The whole universe will be celebrating. Koko maailman kaikkeus juhlii. Well, now that's the signs. No, tässä nyt ovat nämä merkit. And now we must turn to more serious things. No, nyt täytyy kääntyä vielä vakavimpiin asioihin. Jesus says nobody knows the date. Jeesus sanoi, että kukaan ei tiedä sitä hetkeä. No man knows it. Kukaan ihminen ei tiedä No sitä. angel knows it. Kukaan enkeli ei tiedä sitä. Not even Jesus Ei knows edes the date of his return. Jeesus tiedä sitä paluupäivämäärää. Only the Father. Vain Isä. God has got that date in his diary, Jumalalla on tämä päivämäärä and päiväkirjassa. he's not telling anyone. Ja hän ei kerro sitä kenellekään. One of his great secrets. Se on yksi hänen suurista salaisuuksistaan. People have tried to work out the date of the second coming. Ihmiset ovat yrittäneet selvittää tämän toisen tulemuksen päivämäärän. Martin Luther did. Martti Lutherkin yritti. He thought it would be 1636. Hän luuli sen olevan 1636. John Wesley thought he could work it out. John Wesleykin luuli, että hän pystyisi sen I forget the selvittämään. exact date. It was 18 something. Unohdin sen tarkan päivämäärän, se oli 1800-luvulla. But both Luther and Wesley were very wise. Mutta sekä Luther että Wesley olivat hyvin viisaita. They chose a date after they would be dead. He valitsivat sellaisen päivämäärän, että he olisivat kuolleita sitä ennen. So they never had to eat humble pie. Joten heidän ei koskaan tarvitsi nolostua sen takia, että arvioivat väärin. More recently, Vähän- we've had a lot of people guessing the date. Tässä niin kuin lähimenneisyydessäkin meillä on ollut useampia ihmisiä, jotka ovat yrittäneet arvioida tätä aikaa. Russell, who founded Jehovah's Witnesses, Tämä Russell, joka perusti Jehovan todistajat 1918. 1918. And he lived to have to apologize. Ja hän eli ja joutui pyytämään anteeksi. I had a huge book sent to me by a missionary in Mexico, Eräs lähetystyöntekijä Meksikossa lähetti minulle tämmöisen valtavan kirjan, proving that Jesus would come in 1996. jossa todisteltiin, että Jeesus tulisi vuonna 1996. For some reason, he's never been in touch with me since then. Jostain syystä tämä lähetystyöntekijä lähettämän kirjan niin ei ollut yhteydessä muuhun näin sen jälkeen. vuoden Nobody jälkeen. knows the date. Kukaan ei tiedä sitä päivämäärää. We know what is going to Me happen, tiedämme, mitä tulee but tapahtumaan, none of us knows when. mutta kukaan meistä ei tiedä And milloin. it's a very silly thing to do to try and Ja work on that out. hyvin hölmöä edes yrittää arvata. If God himself is the only one who knows, Jos Isä yksin on ainoa, joka tietää, you can be quite sure that anybody else who thinks they know is wrong. niin voitte olla aika varmoja, että kaikki muut, jotka luulevat tietävänsä, ovat But väärässä. as we see these signs, Mutta kun näemme näiden merkkien toteutuvan, we shall know it's getting nearer. niin tulemme kyllä tietämään, että se päivä lähestyy. But by the time we know for sure, Mutta siihen mennessä, kun tiedämme varmasti, it'll be too late to get ready. niin on liian myöhäistä valmistautua. Too late for unbelievers and believers. Liian myöhäistä sekä uskosta osattomille että The uskoville. time to get ready for his return is now. Aika valmistautua hänen paluunsa on nyt. And when we come to chapter 25 in Matthew, Ja kun tulemme tähän Matteuksen 25. lukuun, that's all about how to get ready now. niin siinä kerrotaan siitä, kuinka, koko luku kertoo siitä, kuinka valmistautua nyt. People who try and get ready because they think he's about to return Ihmiset, jotka yrittävät valmistautua sen takia, että he ajattelevat, että hän on paraamassa aivan juuri, won't have time to get ready. niin heillä ei ole aikaa valmistautua. The time is now. Aika on nyt. That's when Jesus went on to talk about a precedent in history. Ja tässä Jeesus alkoikin puhua erästä ennakkotapauksesta
historiassa. Noah's flood. Noan tulvasta nimittäin. Now note that Jesus believed that Noah's flood happened. Ja ottakaa huomioon, että Jeesus uskoi Noan tulvan todella tapahtuneen. People think it's a legend. Ihmiset pitävät sitä legendana. Jesus believed Noah was a real person. Jeesus uskoi, että Noa oli todellinen And henkilö the flood really happened. ja että tulva todella tapahtui. And that's good enough for me Ja se riittää minulle, because I trust Jesus to koska minä tell the truth. luotan, että Jeesus kertoo totuuden. He said, I am the truth. Hän sanoi, minä olen totuus. So I believe in Noah's flood. Joten minä uskon Noan tulvaan. Now that flood affected people very differently. No tämä tulva vaikutti ihmisiin hyvin eri tavalla. The people who were ready for it Ne ihmiset, jotka olivat valmiita siihen, were saved. olivat turvassa. Most people just hadn't even thought about getting ready. Useimmat ihmiset eivät edes olleet tulleet ajatelleeksi valmistautua. They'd been warned. Heitä oli varoitettu. They'd been given signs. Heille oli annettu merkkejä siitä. Let me just explain how. Kerronpa teille miten. I'm sure you've heard of Methuselah, the oldest man in the Bible. Varmasti olette kuulleet Metuselahista, joka oli Raamatun vanhin mies. They lived very long lives before the flood. Ennen Noan tulvaa elettiin aika pitkäikäisiksi. And Methuselah lived the longest. Ja Metuselah eli pisimpään. 969 years. 969 vuotta. Why did he live that long? Miksi hän eli niin pitkään? Because his father was Enoch, Koska hänen isänsä oli Hanok, the first prophet. ensimmäinen profeetta. He's described as the first prophet in the Bible, Häntä kuvaillaan Raamatun ensimmäiseksi the profeetaksi. seventh generation from Adam. Ja hän oli 7. sukupolvi Aadamista. And Enoch, like many a prophet, was desperately worried about the state of the world. Ja Hanok, niin kuin useimmat profeetat, oli epätoivoinen maailman tilasta. Only 7 generations after the beginning, Vain 7 sukupolvea kaiken alkamisen jälkeen. it was already filled with violence and perverted sex. Niin maa oli jo täynnä väkivaltaa ja vääristynyttä seksiä. And Enoch said, God will come and destroy us if we go on living like this. Ja Hanok sanoi, Jumala tulee ja tuhoaa meidät, jos jatkamme tällä tavalla elämistä. That prophecy is not in the book of Genesis. Sitä profetiaa ei mainita ensimmäisessä It's Mooseksen almost at kirjassa. the end of the New Testament So- in the book of Jude. Melkein Uuden testamentin lopussa Juudaan kirjeessä. But Enoch's prophecy was there. Mutta Hanokin profetia on siellä. And God revealed something to Enoch, Ja Jumala paljasti jotain Hanokille. that his son Sen, että hänen poikansa would die kuolisi on the day God destroyed the world. samana päivänä, kun Jumala tulisi tuhoamaan maailman. And so he called his boy Methuselah, Joten hän antoi pojalleen nimeksi Metuselah, which means joka tarkoittaa, when I die, it will happen. kun minä kuolen, niin se tapahtuu. Can you imagine that poor little boy going to school Voitteko kuvitella, kun tuo poikaparka menee kouluun? and the teacher saying, "What's your name?" Ja opettaja kysyy, että mikä sinun nimesi on? When I die, it will happen. Kun minä kuolen, niin se tapahtuu. So they knew Joten he tiesivät for nearly 1,000 years melkein 1000 vuoden ajan, that God was coming to judge. että Jumala tulisi tuomitsemaan. And they knew it would happen on the day that man died. Ja he tietäisivät, että se tapahtui sinä päivänä, kun tuo And mies kuoli. Methuselah was Noah's grandfather. Ja Metuselah oli Noan isoisä. And to Noah, God revealed that he was going to destroy the world with water. Ja Noalle Jumala paljasti, että hän tulisi tuhoamaan maan vedellä. And Noah knew it would happen when his grandpa died. Ja Noa tiesi, että se tulisi tapahtumaan silloin, kun hänen isoisänsä kuolisi. And Noah and his family got ready. Ja Noa ja hänen perheensä valmistautuivat. And it took a whole year for them to build a raft, not a boat, a raft, Ja heille kesti kokonaisen vuoden rakentaa lautta, ei laiva, vaan lautta, with 3 levels. jossa oli 3 tasoa. Bottom one for the animals, Alin oli eläimille, middle one for all the animals' food, keskimmäinen kaikille eläimen and ruualle. the top one for 8 people. Ja sitten tämä yläosa 8 ihmiselle. Noah, Noalle, his wife, hänen vaimolleen, his 3 boys, hänen 3 pojalleen and their wives. ja heidän vaimoilleen.
And only 8 people survived. Ja ne olivat ainoat 8, jotka selvisivät. The rest of the people didn't take any notice. Loput näistä ihmisistä eivät huomioineet asiaa millään tavalla. They must have laughed at a man who'd built a boat in the middle of dry land. He varmasti nauroivat miehelle, joka rakentaa laivaa keskellä kuivaa maata. But Noah got on with the job. Mutta Noa jatkoi työntekoa. And his family were the only family who were ready Ja for hänen what happened. perheensä oli ainoa perhe, joka oli valmis. And Jesus said, as it was in the days of Noah, Ja Jeesus sanoi, että niin kuin oli Noan päivinä, so it will be in the day of the Son of Man. niin on myöskin oleva ihmisen pojan päivinä. So what was everybody else doing? Joten mitä kaikki muut sitten tekivät? They were breeding and feeding. He lisääntyivät ja söivät. They were eating and drinking He söivät ja joivat and getting married. ja menivät naimisiin. Nothing wrong with that. Ei siinä ole mitään vikaa. But you realize that's what animals do. Mutta ymmärräthän, se on sitä, mitä eläimetkin They tekevät. breed and they feed. He lisääntyvät ja syövät. If that's all you can do with your life, Jos se on ainoa, mihin käytät elämäsi, that's no better than an animal. niin ei se ole sen kummempi kuin eläimenkään And we're elämä. made in the image of Ja God. meidät on luotu Jumalan kuvaksi. But that's all they did. Mutta se on kaikki, mitä he tekivät. In other words, they simply satisfied their appetite. Toisin sanoen, he yksinkertaisesti vain toteuttivat omia halujaan. And an awful lot of people today, that's all they're doing. Ja aika monelle ihmiselle tänäkin päivänä se on ainoa, mitä he And when tekevät. Jesus comes, it'll be too late for them to be ready. Ja kun Jeesus palaa, niin heille on liian myöhäistä valmistautua. And the flood came. Ja tulva tuli. And the majority of the people were taken away. Ja suurin osa ihmisistä otettiin pois. And 8 people were safe. Ja 8 ihmistä pelastui. And Jesus said that'll happen even within families. Ja Jeesus sanoi, että tämä tapahtuu jopa perheitten There'll be kesken. 2 men working together. 2 miestä tekee yhdessä töitä. One will be taken, the other left. Toinen otetaan, toinen jätetään. 2 women in the same kitchen. 2 naista samassa keittiössä. One taken, Toinen the otetaan, other left. toinen jätetään. There may be people here, Voi olla ihmisiä täällä. and your family may be taken, Ja teidän perheenne otetaan and you left. ja sinut jätetään. You see, you can't hide behind anyone else. Näetkö, sinä et voi piileskellä kenenkään muun takana. You may be a close friend of a Christian. Voit olla jonkun kristityn läheinen ystävä, That's not going to help you. mutta se ei tule auttamaan sinua. 2 people together, 2 ihmistä yhdessä. one goes and one stays. Toinen lähtee, toinen jää. Well, I'm going to stop there, No mä aion lopettaa tähän. and then we'll move on in the second half tonight Ja sitten tässä toisessa luennossa to ask, how can we get ready? me esitämme kysymyksen, kuinka me voimme valmistautua. Because that's the most important Koska thing. se on kaikista tärkein asia. Thank you. Kiitos.